Tervepä terve. Nyt olisi maanantai. Tämän viikon lauantaina 2 keski-ikäistä miestä lähtee ajamaan kohti Kilpisjärveä. Tarkoitus on syöpyä matkalla yhden yön taktiikalla Kemissä ja siitä sitten seuraavana päivänä sunnuntaina ja Kilpisjärvelle. Joko 3.8. tai 4.8. lähdetään kävelemään sitten kohti Haltia. Haltia katsotaan kauanko se kestää ja kestääkö se 5, 6 vai 7 päivää, sen näkee sitten. Mutta rauhassa mennään ja nautitaan reisusta, lomallahan me kummakin ollaan. Mutta mä ajattelin näyttää teille vähän, että mitä kaikkea mä olen saanut haalittua kasaan. Kuinka hirveän ison määrän tavarota, mitä pitäisi tonne rinkkaan suurin piirtein tunkea. Pitää kumminkin varautua se viikon kestävään reissuun, niin se on hyvä se varautua. Se on ikävää, jos joku ruoka vaikka sieltä loppuisi kesken. Mutta aloitetaanpas. Mennäänpäs tänne alle ensin. Siellä on mun se tärkein kapistus. Toi tulee olemaan mun seljässä sitten se koko reissun ajan. Kävellään rinkka. Näyttää pieneltä tuolta, kun se on tuolla kasassa, mutta siihen mahtuu uskomattoman määrän tavaraa, kun se hyvin vaan järjestellään. Sitten siinä on teltta, minkä mä olen just ostanut. Tässä on hyvä makupussi, on tosi lämmin, olen sen kanssa nukkunut useammat yöt. Ja täällä alla on makualusta. Sitten mulla on tämmönen villapaita. Tää on tosi mukava vaeltaa, vaikka tämä pelkästään päällä, vaikka olisi ihan muutama aste. Tää on tosi lämmin. Mutta mulla on kumminkin täällä alla löytyy Merino Villa Bambu kerrasto. Hengittävä kerrasto. On kans todella lämpimät. Ja tämä villapaita, tämä toimii samalla tyynynä, kun se laittaa tämmöisen pussin sisään myttyyn. Kun teltassa nukkuu, niin toi sinne, niin se on hyvä. Mutta mulla on huppari joka tapauksessa myöskin mukana, minkä mä laitan melko varman päälle heti, kun lähden siitä sitten talsimaan. Tuolla on mun hattu. Se tulee olemaan mun päässäni jatkuvasti. Siinä on sukkia, Merino Villa sukkia tavallista, sortsia, pipoa, lämpöhanskaa, tavallista hanskaa. Sitten mulla on täällä sadeviitta, tuupihuivi, kyllä mulla löytyy vaikka mitä. Sitä mulla ei tässä näytä olevan, että mulla myöskin on hyttysverkko. Sitä ei tiedä kuinka siellä mahtaa niitä kivoja velenimijöitä löytyä. Sitten mulla on tämmöiset paljasjalkakengät, Kipukaupan paljasjalkakengät. Näillä mä olen kävellyt. Viime vuonnakin kävelin Saanan huipulle ja kävellyt monta Vajausumen vaellusta ja muuta mettäreissua. 5 vuotta mä oon niitä nyt käyttänyt ja en mä oikeastaan osaa mitään muita käyttääkään. Mutta mulla on sitten tämmöiset vaelluspaljasjalkakengät myöskin lisäksi. Nämä nyt kestää vähän enemmän kosteutta ja silleen. Ja vähän ehkä nilkkaakin sitten tukee. Sitten mulla on tässä elektroniikkaa. Mulla on 2 powerpankkia. Kumpikin on 30 000 powerpankkia. Ja sitten mulla on myöskin varoiltaan niin on aurinkokenno laturi. Koska mulla olisi tarkoitus siellä kuvata kumminkin aika paljon kaiken näköistä ja silleen ja kirjoitella myöskin heti kun ollaan taukopaikoilla. Ja siinä on mun kamera. Tällä mä tulen ottamaan videoita ja kuvia. Sitten hygieniatuotteisiin kun mennään, se on tuossa lähellä, niin siellä on kahta erilaista noita pesupyyhkeitä, sensitive ja ihan tavallista. Ne mä otan kummakin mukaan. Sitten siinä on 2 käsidesipulloa myöskin. Tulitikut löytyy sieltä. Siinä on myrkytöntä hyttysmyrkkyä. Ja siinä on meidän huiputuspullo. Ei parane ainakaan koko pulloa juoda siellä huipulla. Tai no, ainakin tuo nopean alas sieltä. Joo, ja sitten mennään tuohon lääkearsenaaliin. Mulla on mukana Voltaren Fortetta, koska ne ei tiedä mitä tapahtuu. Sitten on Perskindolia. Mä oon todennut tämän todella hyväksi itselle.
itselle ainakin itsestään kiinnittyvä ideasidettä, jos vaikka nilkkaan tai jonnekin jotain pientä rasitusta tulee. Sitten mulla on myös tuossa Kinectio-teippiä. Tämän kanssa pystyy hyvin tukemaan esimerkiksi polvet tai olkapäätä tai muuta, että jos tuo kiputiloja. Rakkolaastareita löytyy. Ja sitten löytyy ensiapulaukku. Ikinä ei tiedä mitä tapahtuu. Voi tapahtua itselle tai voi tapahtua jollekin muulle, ketä vastaan tulee. Hyvä varautua. Siellä on mun uskollinen puukko. Tää on ollut todella hyvä, pitää vaan muistaa erottaa se. Kilpisjärven retkeilykartta löytyy, kompassi löytyy. Siinä on mun vedenlämmitysvälineet, sillä mä lämmitän vettä, keitän kahvia. Tuolla on sitten taas mun kattila. Tässä on tämä mun hieno haarukka, lusikka, veitsisysteemi. On näppärä laite. Ja tää on kattilan tämmönen. Tässä on niinku lautanen. Tuskin tällä reisulla lautasta tarvitaan, mutta hyvä olla. Täällä on hyvä lämmittää vettä ja sit mun tämmönen irtokahva tässä olemassa. Niin tämän saa tähän ja sen kanssa sitten nostettua se näin ylös. Kyllä. Laitetaanpas ne takaisin paikalleen. Tässä mulla on uskollinen kahvipannuni. Mä juon sieltä pannukahvetta. Mä otan kahvipaketin mukaan, vaikka se tuottaa lisää painoa, mutta mä otan silti. Kyllä se pannukahvi on pannukahvi. Ja siinä on mun ruokajärjestelmä. Siinä on välipalaa, aamupalaa tässä. Siellä on lounasta päivällistä. Mä oon laskenut, että nämä riittää pikkasen yli viikoksi, niin on hyvä varautua, että mikään mun kamalempaa, kun ruoka loppuisi kesken. Suklaata varmaan käy vielä hakemassa lisää ja muutaman pähkinäpussin. Ja sit mulla on uskolliset mun vaellushousut. Mä oon tämmöisillä Helly Hansenin lappuhousuilla. Mä olen näitä kävellyt ja talsinut, niin kuin huomaa, näillä on vähän maalattukin. Tänne on hyvä laittaa juomapulloa ja vaikka mitä, hyvät taskut olemassa ja on tukevat, on kestävät. Ja siinä on mun takki. Vessapaperia totta kai täytyy olla mukana kaiken puolen. Ja siinä on mun tuki ja turva, kun lähdetään louhikkoiselle, kivikkoiselle seudulle ja nousemaan sinne Haltin huipulle, niin kyllä sauvat, kävelysauvat, vaellusauvat on hyvät olla. Näillä on tullut kävelty, kuulkaas, niin satoja kilometrejä jo. Ja vielä kestää. Kumituppia vaan on täytynyt vaihtaa. Täytynyt siis. Kiitos. Tällaisilla mennään tällä kertaa eteenpäin. Ja kuullaanpa lisää. Mä kirjoitan blogia sieltä aina, kun on pikkasenkin mahdollista kirjoittaa. Tai oikeastaan mä kirjoitan jatkuvasti sitten heti kun on taukopaikka. Mutta kun siellä ei taajuutta löydy, niin katsotaan koska sitä julkaisemaan pystyy. Ei mitään, palataan.